Puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Autolämmön markkinajohtaja, Originaali Defa. Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon Kaaran koeajoihin. Kaikille hyvät kaupat. Tori.fi. Jussi Lystiväki, Tori.fi. Miten mielestäsi internet on muuttanut autokauppaa? Itse asiassa aika paljonkin. Ihan vain sen takia, että autot on tullut saataville kotisohvalle. Yhdeltä vilkaisulta sä saat itse asiassa aika hyvän katsonnan siihen, että mitä autoja on tarjolla ja mihin hintaan. Ehkä aikaisemmin se ei ollut niin läpinäkyvä ja helppoa. Ja varmaan kolmas asia, että sä näet, miten pitkälle sun omat rahat riittää. Ainakin itse, kun kevät autokuume tulee päälle. Tossa on ihan hyvä auto, mutta jos laittaa pari tonnia lisää, niin mitä sillä saisi? Se on ehkä sen kiinnostavin osa, että semmoinen niin kuin tarjonta on ihan toisella tasolla internetin kautta. Mitä sitten uskot, että tulevaisuudessa autokauppaa tehdään kaiken kaikkiaan? Se on, mä luulen, että se on aika isossa muutoksessa. Että aika moni asia netissä on mennyt siihen, että ne siirtyy palveluksi. Välttämättä se, että voi olla, että jopa autokauppa ja se päätös siitä autosta tehdään jo kotona. Autoliikkoilla ei välttämättä tarvitse olla niitä isoja halleja, joissa ne autot on, vaan ne mahdollisesti jopa tuodaan kotiin. Tai siihen tuodaan joku palvelu lisä, jolla tavallaan asiakkaas saa jonkun kytköksen siihen autokauppaan, esimerkiksi renkaanvaihto tai huolto tai joku tämän tyyppinen. Tänä päivänä kaikki tieto ja data on kuitenkin saatavilla jo. Ja se varmasti tuo siitä autokaupastakin ihan toisen tyyppisen jatkossa, että se koetaan enemmän palveluna kuin siinä, että lähdet keskustelemaan hinnasta. Niin, voisi kuvitella, että jopa niin kuin jos haluaa koeajaa auto, niin se koeajaa autokin voidaan tuoda esimerkiksi, asiakkaan. Juuri näin. Eikä niin, että asiakkaan täytyisi mennä sinne autoliikkeeseen. Mä voisin kuvitella, että se niin kuin on mahdollista ainakin. Tori käy aika hyvänä esimerkkinä autoilmoituskanavasta netissä. Minkä takia Tori on kasvanut niin isoksi autoilmoituskanavaksi? Siinä on varmaan pari syytä. Keskeisin syy on varmaan se, että tällä hetkellä noin 40% väestöstä käy Torissa joka kuukausi tekemässä muita asioita. Ne on tottunut siellä vuodenajasta riippuen talvella vaihtamaan luistimet lapsille, katsomaan kesämökille tavaroita, fillareita, YM. Ja sitten tavallaan, kun se luottamussuhde on syntynyt, niin siitä massasta sitten löytyy aina niitä, joita auton vaihto tulee ajankohtaiseksi. Jolloin tavallaan siitä on kumuloitunut se, että minkä takia autokauppa on lähtenyt käymään. Toinen varmaan keskeinen homma on se, että se on yllättävän helppo. Että sen ilmoituksen laatiminen ja laittaminen Toriin on helppoa ja yhteydenottoja tulee paljon, jolloin tavallaan se positiivinen kokemus ruokkii, kerrotaan kaverille ja sulkapallo matsin jälkeen saunan lauteella on vähän mukava niistäkin jutella. Mä luulen, että nämä kaksi asiaa vaikuttaa siihen, että se on todella hyvin lähtenyt kasvuun. Tiedän, että tahtotila on nousta Suomen ykköseksi tällä saralla. Mitkä on ne keinot, millä Tori nousee ykköseksi autoilmoituskanavista? Me ollaan ainakin se, mitä me ollaan tutkittu ja käyty haastatteluita meidän automyyjien yksityisten ihmisten, jos katsotaan, että siinä on kaksi puolta, on yksityisten ihmisten välinen kauppa ja autoliikkeiden käytävä kauppa, niin molemmissa me halutaan totta kai olla merkittävä toimija. Yksityisten ihmisten puolella, niin se on selkeästi, meillä on nyt eniten ilmoituksia, se oikein on ollut tuon äskeisen ajatuksen kautta, että ihmiset on muutenkin tottunut käymään kauppaa. Ja siellä se ehkä se keskeisin juttu on, että se on niin helppo kokemus ja se vain kumuloi lisää. Mä en ole yhtään epäile, etteikö siitä tulisi ihan selvä iso tukijalka. Mutta sitten taas niinku autoliikkeiden puolelle, mä luulen, että meidän pitää autoliikkeen kanssa yhdessä löytää se tapa, millä he sitten saa sen kanavan myöskin käyttöön. Niin olisiko se sitten se, että siellä vielä entistä enemmän tarjoaa niitä tiedonpalasia, huoltohistoriaa ja muuta, ja ehkä kenties se nappi sinne, josta voitaisiin sellaista suoraan. Esimerkiksi. Tai muita palveluita. Joo. Huoltopalveluita ja sen tyyppistä, joka on autoliikkeen kannalta tärkeää tänä päivänä. No mitenkä uskot sitten, että millä eväillä Tori nousee ykköseksi autoilmoituskanavana? Mä luulen, että siinä on yksi asia on se, että ihmiset löytää sen saitin myös auto-osto- ja myyntipaikkana. Et ehkä se on tämä 5 vuotta alun sen tyyppistä, että se koetaan ihan niin kuin kodin arjessa tärkeäksi paikaksi. Mutta se, että se onkin auton myyntipaikka, niin se on ehkä se enemmän tällainen mielikuva-asia. Se mielikuvan vahvistaminen meillä on ollut fokuksessa ja tulee olemaan jatkossakin. Ja ehkä sitten se toinen asia on just se, että kun tuodaan siihen muitakin palveluita. Mä luulen, että
valtaosa ihmisistä tietää, että yksityisten ihmisten kautta niin sä saat ehkä paremmalla hinnalla ja ehkä helpommin sen kaupan tehtyä, mutta sitten siellä on niitä esteitä siihen, että ollaan vähän epävarmoja, että miten se kauppa pitää tehdä. Ja kun me siinä tuodaan nyt niitä hyviä kokemuksia, neuvoja, oppaita ja miten se homma pitää hoitaa, miten paperit hoidetaan, miten rahasiirrot hoidetaan ja miten katsastusasiat hoidetaan, niin mä uskon, että nämä asiat ratkomalla, niin sitten tulee yllättävän hyvä kokemus. Tori on isona yhteistyökumppanina Kaarassa. Mitenkä olet seurannut Kaaran alkua? Mä oon itse asiassa ollut yllättynyt siitä, että auto-ohjelma voi olla samalla viihteellinen ja rento aiheesta, joka voisi olla niin kuin varsinkin puuduttava joskus. Se, että te olette osanneet tuoda ihmisiä siinä mukaan. Esimerkiksi käytettyjen autojen koeajoissa te otatte sitä perhettä ja elämäntilannetta mukaan. Ja sieltä löytyy se tarina, miksi se auto on myynnissä, koska se on se olennaisin asia ymmärtää. Ja se näkyy ja tuntuu hirveän arkiselta ja sellaista, että helppo samaistua, että hei, toihan mun naapuri tai toihan mun serkku tai noihan meidän perheessä just on käynyt. Eli se tavallaan tuo siihen sellaisen twistin, joka ei tullut siitä, että nyt katsotaan, että paljonko Mersussa on hevosvoimia ja miltä tuntuu, vaan se tuntuu inhimilliseltä. Se on ollut se hieno juttu teille. Puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Autolämmön markkinajohtaja, Originaali Defa. Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon Kaaran koeajoihin. Kaikille hyvät kaupat. Tori.fi